Hyvää päivää. Minä valla unohtua, tästä piti tehdä puuhasteluvideo. Uusia perunoita. Siinä kiehumassa. Tällin pistää vähän punasipulin näitä varsia sinne. Vähän niinku esimaku antama. Tietää sitten mitä tulemaan pitää. Ja tietysti vähän merisuola. Se saa siihen muhiin. Kauasta ruokaa taas kerran. Se on jopa vähän haukea. Ei paska. Kovin on vähäväinen kaveri, mutta lähdään sekin sitten joku sanota. Hauen makuja ja pilaa, jos sulta rasvaa tuota. Onpa tylsää, ei ole huomannut terottaa. En huomannut terottaa tätä. Joo. Itsepä kärsin, joo. Huomasitte varmaan, että oli osittain suolistettu. Mennäkin tohon. Ei muuta kuin lennoksi. Pistetään kätösiä. Suolitti kulma haittaa harrastusta, jos on tossa tiellä. Sinne vaan selkärankoihin. Ja nyt yritetään saada se sinne. Mahdollisimman alas, joo. Ensi kerralla on aika terävämpi puukko. Noin. Ja viimot valitettiin, ettei tullut tarpeeksi hyvin otettu. No onko nyt hyvä? Ainakin parempi. Enkä tee keittoa lopusta. Vaikka meinasin. Jos olisi syksy, niin tietäisin, minkä mä fiksasin. Niin mä saan mennä kaatopaikalla. Ei voi mitään. Leikkuu tässä. Se voi taas olla terävämpi se Marttiinipuhka. Mihinä se sitten vaan on? Kuule senkin. En mä ihan kaikkia vielä kukaan. Tuli joku issi, josta on selkeä käskyi. Tosi huono kollu sekin. Tosi huono homma se. En sitä mikään ammattilainen tuohon arvosta. Eikö housuja kaivas? Taasko? Tästä kun saadaan vielä tämä pois. Saadaan ruoruton yksilö aikaisesti. Tämä ei muuten kuulu vielä ottaakaan auki, huomasin just äsken. Huomasin juuri äsken senkin, että meni väärä järjestys, mutta ensin me skalppeerat saadaan täältä. On vähän pieni tää mun puukko. Lyhyt. Pikkasen lyhyt. Tuotteista rannuttaa pois ensin, vasta poistamme tämän. Piffi osan tästä. Jaa. Tarvitaan joku laatan. Mitä minä pistetään? Joku lautanen, juu. Keskiruoto pois sieltä. Vähän puukko vaihtuu, mikä hukkasi se toi. Luonikkeesta. Kallistetaan ulospäin. Ruodon muotoisesti. Y-ruot. Niin meillä on taas ovia file. Sitten täältä toisipäin. Ensin vähän hellamalla, sitten haetaan suuntaan. Sitten taas ruodon suuntaisesti. Saadaan ruoto pois. Ja loput voi pistää siihen keitin liemeen. No niin, siirrymme seuraavaan vaiheeseen. Pistämme vähän keiju rypsiöljy lautasella. Tai mikä uunivuoron pätkä täällä. Tehdään uunista ja kalan. Vaihteeksi. Kun vähän eri lisukkeet. Tähän ei ole sitten reseptiä lainkaan tähän kalan tekoon. Vedetään omasta päästä. Joku entinen kokki joskus sanoi, että ei tarvitse reseptin mukaan tehdä. Raaka-aineet on vaan kohdillaan sinne. Hyvää tulee. Koitetaan. Ne pistetään korppujauhoja perinteisesti.
sitten tätä sitruuna. Sitruuna, pippuri, tässä on. Mitä tässä nyt oikein onkaan? Merisuolaa, sipuli. Sipulit on happoa, sitruunahappo. Sitruuna, mehu, musta pippuri. En tiedä mitä kaikkea. Tai aromi, tilliaromi ja mitä kaikkea. Tota on kyllä vähän liian vähän tosta korppujauhoa. Noin. Sit vaan. Pyöräytellään näitä kuivia kalapalasia sieltä. Näettekin varmaan tosi hyvin sieltä. Tosi hyvin sieltä, joo. Kaikki kävitään tähän nuo ainakin. Tosi choiroja. Kaikille riitti. Se on hyvä se. Tuo lautani kyllä hajoo tuolla, mutta ei se mitään. Sitten siirrymme asioon. Elikkä, missä on työkalu? No, käytetään tosta. No nyt se meni sinne, kun mä jo pelkäsin, että se pian hajoo. Kuoritaan vähän tätä sipulia. Saadaan emme kohdillensa. Noin. Tähän olisi varmaan käynyt ihan mikä sipuli voi. Pistetään sipulia tänne. Kalan päälle. Noin, ja sitten vähän tätä viheriä lisukkeeksi. Pikkusen sitruuna esanssi vai mitä tää liian? Lemoni jotakin. Sitä vähän tänne ja sitten lisätään pikkasen vielä merisuolaa, kun muistan mitä viimeksi oli vähän tai vähän. Noin. No kyllä siihen suolaa tulee, nyt juuri huomasin. Mulla on täällä tämmösiä. Savupekoni juttuja. Käärästään nää kalat tähän. Näin. Rullalle. Otetaan saada sipulit pysymään välissä. Joo. Sitten me heitetään tuohon
Uuni vuokaa vaan. Noin. Tähän ei ole kyllä reseptiä mun tietääkseni. Joku savolainen siellä kattelee, niin ajattelee, että sehän tekee kalakukko. Ja yskä pahenee. Hieno homma. Korona ei anna periksi. Ei sit kirveelläkään. Joku olisi tähän varmaan heittänyt vielä lisää voita, mutta kyllä näistä rasvaa tulee ihan varmasti. Noin. Ja tätä sitten jatketaan vaan niin kauan, kun kalanpalasia riittää. Ja intoa. Sitten tehdään vielä tämmöinen temppu, että raastetaan siihen tämmöistä voimakasta juustoa. En tiedä mitä tää nyt sitten oikein on. Pohjalla juustoa, tää näkyy olevan litukasta tarjouksessa. Kattokaas muuten. Ei se aina ole vanhaa, jos se on tarjouksessa. Täällä on päivämäärä 28.8.20. Tässä on aikaa vielä pari viikkoa. Hyvin tämmöisen sinais kerkee syömään. Niin, me raastamme tonne vähän vielä juustoa päälle. Jos ei mitään muuta tee, niin saadaan ainakin käry tonne uuniin. Käryt edes uuniin saa. No, sehän menee tänne kaikki, melkein koko juusto. Ei tässä semmoista minkäänlaista tappioa ole tulossa. Noihin pikkusuiroihinkin, kun niihin ei oikein raaka-aineet riittänyt, niin pistetään vähän kans makua. Noin. Semmoista settiä nykyulkoa, että voisi olla. Vähän siellä uunikin napsahti sopivasti. Ei muuta kuin kuumaan uuniin. Uuni on 200 astetta. Seis ja kauaa. Kauaa pöhise. Toki tää suttaa tää homma. Aika lailla tulee viskiä taas. Hommat jatkuu täällä. Täällä lihapatojen äärellä ruokataan se. Nakataan reilu pala voita. Tai tässä tapauksessa puoliksi margariini. Sen nyt sallittakoon tässä kohtaa. Ei tehdä mitään laihduttajan ruokaa. Tääkin menee sitten ihan oman pään mukaan. Eipä tässä paljon ohjeita kättelu. Tehdään niin kuin on totuttu tekemään. Pistetään sinne vähän lisäti kattelet. Siihen osakin. Mitä siinä on tässä kuortakiviä? Sitä punasipulia siinä joukko. Se olisi kyllä, oho, sitä meni tuonne varastoonkin vielä. Meni varastoonkin vielä. Sitten me voitais näyn vuoksi pistää siihen vähän jotain viheriääkin. Kansa huutaa lisää vihreä. Kansalle sirkushuvel.
Se niin olkoon. No niin. Noin. Sitten vaikka vähän pyöräytettäisiin sitä tuolla. On mennä jotakuinkin ton näköistä. Meillä päin tätä on sanottu voikastikkeeksi, mutta en tiedä mikä sen nimi on oikeesti. Sitä tulee tämmöistä ainakin. Pyöräytetään vähän tuolla niin. Vähän pyörähytetään, juu. Katsotaan välissä, että joko nuo muut palaa tuohon. Ei minkään siellä vielä palaa. Tuo on muuten. Haju on tosi ihana. Hyvin kesän ja uuden sipulin tuoksu, huomakkaa tuoksu, ei haju. Sitten kun on pikkusen aikaa siinä kiahtunut ja pehmentynyt, niin kiskastaa sinne vettä. Esikeitetty. Siinä sehän kohahti kuin sauna tai kiuas. Se saa siellä no sitten tovin muhiin. Sinnekin saa pistää tätä sitruunajuttua kerran kun kalan kanssa suuhun. Ja on samat kaikki mausteet, samat purkis. Mikä et? Pikkusen kielon päälle se kunnon merisuola. He saa siellä sit muhii kaikessa rauhassa. Odotellaanko nuo kalat kypsyy. Siinä sitä on. Tätä ei saa Prisman kassalta tätä. Tai mikä se on. Altaasta. No niin, herkullista. Maistetaanpa. Historiallinen hetki, sanoi se yksi tubettajakin aina, kun tapahtui jotain uutta. Uusia perunoita. Voi kastikkeella. Sipuli on riittävästi ja suola hyvä. Entäs se kala? Te siellä tuumaatte. No. Me maistetaan savupekoni haukia. Tän nimeksi voisikin pistää semmoisen. Sitähän se kuitenkin on. Voi pojatko hyvää. Ja tytöt kans. Sitruunakin on sopivasti se. Varmaan se sitruunapippuri, kun se ampuu sellainen hienosti. Kannattaa kokeilla. Tämä on tosi hyvä. Eikä maistu yhtään kalakukolta. Tuo mä ennenkin kuulu kyllä, että kala ja liha sopii yhteen. Massotusvideo. On kyllä komia. Eikö se joku körpäkkäkin on? On se, kun mäkin joskus koitin tehdä. Lohta ja lihaa sekoitellaan yhteen.
Koittakaa tosiaan tätä. Kertokaa sitten mitä maistuu. Mitään mittejä en tohon osaa sanoa, kun harvoin käytän niitä. Reseptiin nimittäin. Kiitos muuten tilaajille ja katselijoillekin. Jos ette vielä ole tilannut kanavaa, niin menkää nyt ihmeessä tilaamaan se. Tsemppiä.